olisi kiva tietää, mitä mun pitäisi tehdä, kun mä en saanut opiskelupaikkaa mun unelma-alalta. Mua ahdistaa, kun mulla on välivuosi edessä ja mun kaverit kysyy jatkuvasti mun tulevaisuuden suunnitelmista. Tosi kivalta kuulostaa, että oot löytänyt semmoisen unelma-alan ja ehkä jotain... Hienoa, että on löytänyt semmoinen ala, joka... Hienoa, että on löytynyt semmoinen ala, joka kiinnostaa oikein kovasti ja niistä omista unelmista kannattaakin pitää kiinni. Se opiskelupaikasta jääminen harmittaa joka kerta ja näistä asioista kannattaa kyllä ehdottomasti jutella vaikka omien läheisten ja kavereiden kanssa ja vähän kertoa niistä omista toiveista ja pettymyksistä, että se auttaa jäsentelemään niitä omia ajatuksiakin sitten paremmin. Et meillä ohjaamossa voi käydä juttelemassa esimerkiksi ammatinvalintapsykologin kanssa tai uraohjaajan kanssa, jolloin sitten saa ehkä semmoista ammattilaisiltakin apua siihen tulevaisuuden suunnitelmien tekemiseen. No, mitä mä voisin tehdä välivuoden aikana? No, välivuotena on mahdollisuus tehdä tosi paljon asioita, semmoisia asioita, mitkä sitten auttaa sua tulevaisuudessa eteenpäin. Että tietysti työn hakeminen ja työn tekeminen on yksi vaihtoehto. Sitten voit olla työkokeilussa tai ehkä opiskella jopa avoimessa ammattikorkeakoulussa tai yliopistossa jo jotain opintoja. Tai sitten vaikka tehdä jotain vapaaehtoistöitä sen vuoden aikana.